No niin, lähdetäänpäs käsittelemään nyt sitten kotimaista kansalliskalaa eli ahventa. Ja tässä meillä on sitten 3 eri työtapaa, millä me käsittelemme tätä. Otetaan ensimmäisenä umpiperkaus, sitten otetaan toisena nylkeminen ja sitten kolmantena kaikkein se hienoin osa-alue ahvenesta, eli otetaan nahatonta vilettä irti. Ja ahveniahan niin kuin nyt tässä näkee, niin ei tarvitse vileointia varten perata. Ja tämä umpiperkuumenetelmä tarkoittaa käytännössä sitä, että ahven pysyy siellä meidän savuuunissakin sitten mehevänä, kun me ei tarvita aukaista tuota vatsaa ollenkaan, vaan otetaan tuolta kiduskaulan aukon kautta suolet pois. Ja homma on vallan yksinkertainen. Lähdetään tekemään tuosta ensimmäistä pientä työliikettä. Näinkin isosta ahvenesta on kysymys, niin otetaan pikkusen tuota peräreiän etupuolelta mahaa auki, katkaistaan peräsuoli täältä saksilla. Mennään ja ronkitaan kidukset täältä auki, työnnetään sakset tuonne syvemmälle. Levitetään, painetaan maksat irti kiduskaarien reunalta, otetaan tuolta kidukset irti ja vedetään suolet tätä kautta ulos. Kokonaisuudessaan. Maksat joskus voi pistää vähän hanttiin tuossa reijän suulla, ja täältä voi vielä sitten varmistaa, että se peräsuoli on varmasti poikki, että tulee kaikki roskat sieltä ulos näin yksinkertaisesti. Ja tämän jälkeen tämä ahven on sitten jo perattu, eikä tarvitse vesien kanssa sen kummemmin huuhtoa. Jos halutaan savustaa, niin pistetään vaikka pariksi tunniksi 10% suolaveteen, niin silloin meillä kaikki aromit ja mehut pysyy tuolla ahvenen sisällä, kun ei pääse savu eikä lämpö tunkeutumaan halkastuja pintoja pitkin. Ja yksinkertainen siisti homma tehdä tällä tavalla tälle ahvenelle perkuutapana. Toinen, mikä on sitten vähän tämmöisille pienemmille ahvenille, niin voidaan tehdä tämmöinen nylkyhomma. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, eli pistetään tuosta pään takaa niskan muodon mukaisesti selkäranka poikki ja kaikilta kaloilta ensiksi. Sen jälkeen otetaan semmoinen pieni apuväline käyttöön, eli tämmöinen nylkyveihti, mikä on erittäin turvallinen ja kätevä tämmöisen ahvenen nylkemiseen. Niska kun on poikki, niin sen jälkeen työnnetään molemmin puolin selkäivää nuo viillot. Molemmilta puolilta mahdollisimman läheltä, mitä lähempää me saadaan vietyä nuo viillot tuonne läpi, niin sen vähemmän jää sitten lihaa tuohon selkäruotoon siinä vaiheessa, kun se otetaan sitten irti. Ja vasemmalta puolen tartutaan tällä tartuntapinnalla kiinni tuosta. Painetaan peukalolla vastaan tuonne lihoon ja vedetään noin puoleen väliin. Jätetään sitten saman tien tämä nahka seuraavaa työvaihetta varten jo tuonne taakse. Otetaan oikealta puolelta ja pudotetaan pää alas, niin suolet menee sen pään mukana alakertaan. Nahkan päät sormien väliin ja vejetään. Siinä on kaikki, mitä tämä kala on pitänyt sisällään. Eväät otetaan vastapäivään. Tällä saadaan 9 pientä piikkiä. Ja tämän selkävään mukana niitä lähtee 31 kappaletta. Eli yhteensä 40 lähes koskenkorvaprosentin verran. Ja ahven on aina heti käyttövalmis ilman vesihuuhtamisia. Ilmarakon sisäpuolella ei ole mitään muuta kuin erittäin pienet munuaisveret, mitä ei kannata hammasharjojen kanssa lähteä poistamaan. Kolmas ja ehkä se sitten kaikkein suosituin tapa ja ruoanlaittoa ajatellen ainakin, niin olisi varmasti tämä vileointihomma. Ja vileointihommassahan on yksinkertaista se, että raivataan ensin pois sormet leikkuualueilta. Tuossa on semmoinen ote, missä on turvallinen lähteä liikkeelle. Otetaan tuosta veihti käteen ja rintaevien takaa pistetään tuo veihti läpi. Siinä on ihan kuin semmoiset tyhjät ilma-aukot, mistä se menee helposti. Nostetaan. Saadaan lovi siihen. Puotetaan selkäillä veihti tuohon loveen. Viiään tuohon selkärangan päälle ja käännetään sillä tavalla, että tuo veihti on tuolla
vähän niin kuin pään sisäpuolella. Siellä meillä on tuolla kärkiosalla helppo kääntää sitten tuo veihti, kun meillä ei ole niitä kylkiruotoja siellä vastassa. Ja ahvenhan on tähän aikaan jo erittäin mätinen, kun nyt syksystä puhutaan, tai lähes talvesta, niin mäditkin kannattaa käyttää sitten hyödyksi. Eli vaikka paistamalla, niin erittäin herkullista tavaraa. Sitten vaikka ruokaillessakin. Eli tuo selkäranka on se ohjaava pinta, missä me kuljetellaan sitä veihteä. Ja kun me otetaan tuota toista vilettä irti, niin huomatkaapa, niin tullaan aina selkäeillä omia sormia kohti tuolla veiten kanssa. Jos veto menee vaikka joskus pitkäksi tai yli, niin ei tapahdu sormille mitään. Mutta teräillä jos tuuvaa, niin se veihti ei tule tänne. Mutta selkäeillä se tulee ja taas viiää sinne selkärangan päälle ja käännetään ja otetaan tuo vile irti. Ja tässä on sitten suurin piirtein semmoinen oikein oppisen vileojan lihamäärä tuossa selkäruodossa. Piikkiä apuna käyttäen saadaan helposti siirrettyä sitten näitä vileitä tässä. Ja lähetään ja koukataan ikään kuin tuo veihti tuonne kylkiruoteen alle ja viiletään. Koko ajan tehdään semmoista viiltoliikettä veitellä. Samanaikaisesti kun työnnetään, niin samanaikaisesti viiletään eli vedetään. Tällä tavalla me saadaan kaikkein tehokkain tapa tuolle leikkuuhommalle tuossa veiten kohdalla. Jos me on tarvetta nahoittaa tämä vile, niin otetaan täältä piikillä kiinni. Ja piikkihän ei ole koskaan sitä varten, että me naulataan tuohon lautaan, vaan tällä samanaikaisesti vedetään, kun veitillä viiletään tuo nahka irti. Ja tuossa sitten lähtee se ensimmäinen vile jo ruoanlaittoa varten ja tästä tulee sitten se toinen vile. Eli jos veitsi tuntuu sitten jossakin vaiheessa, että se ei mene, niin käännetään tätä kulmaa. Ei sahata milloinkaan. Se on joskus puuliiteriin kuulunut se edestakainen liike, mutta se ei kuulu enää tänä päivänä sinnekään. Ja tässä on sitten 2 ahvenvilettä ja täällä on sitten lihattomat nahkariekaleet. Otetaan vielä tuossa tuo toinen ahven ja katsotaan miten me voitaisiin tehdä se ihan sillä tavalla niin kuin kertauksen vuoksi. No, siinä meillä nyt on ahvenvileitä jo yhden miehen nälkään asti tehty. Ja miten helposti me pääsemme sitten nauttimaan siitä ruuasta, mistä olemme aina unta nähnyt, lähes ruodottomista ahvenvileistä. Ahvenvileistähän löytyy vielä ruotoja tuosta keskisaumasta, mutta en lähde niitä ottamaan pois, kun ne saa mieluummin otettua sitten kypsänä, kun murtaa tuosta kohti auki, niin ne on aina tällä selkälihan puolella kiinni ja vetää sen veiten kärjellä yhteen ja ottaa sitten nätisti nipussa pois. Tällä tavalla me saatiin nyt ahvenesta monenlaista eri ruokaherkkua laitettua vähällä vaivalla ja siististi turvallisesti.